Tämä on tehokas poravasara GBH 2-28 DFV Professional. Sillä on luokkansa suurin poraamis- ja piikkausteho samalla kun tärinä jää hyvin vähäiseksi. Luokkansa parhaan suorituskyvyn omaava GBH 2-28 DFV Professional selviytyy päivittäisistä tehtävistä nopeasti ja luotettavasti. Se on oikea valinta myös suurempien reikäkokojen poraamiseen. Edes 68 mm porakruunut eivät aiheuta ongelmia. GBH 2-28 DFV Professional on luotettava ja vankkatekoinen. Sen elinikä on jopa 25% pidempi kuin muilla luokkansa laitteilla. Se on luokkansa nopein myös piikattaessa. Boschin tärinän vaimennus tekee työskentelystä mukavaa ja tehokasta riippumatta sovelluksesta. Luokkansa tehokkain GBH 2-28 DFV Professional tekee vaikutuksen.